No niin, siinä on puukoppa täynnä. Nyt täytyy vähän katsoa, että miten tässä kävelee. Varsinkaan kun tää ei ole mitenkään kovin mukava paikka tässä, niin teloo itteensä. Kuten näkyy, niin täällä on kyllä puuta hyvinkin paljon. Oikeastaan semmoista sekaa puuta ja toi puike pituuskin ja yhtä lailla kuten myös koko niin vaihtelee. No niin. Mä vähän näistä puista sillä lailla mainitte, että ne on noin tohon kerännyt niin kuin sillä, että ne tuossa olisi talveili silleen säilössä ja täytyy antaa niitä sitten kuivua. Sehän on se, että kyllähän noihin tietysti tuota hometta on pyrkinyt tulee. Se nyt noissa näkee. Ja sille tietenkään voi mitään, jos hometta tulee. Vähän vaikuttaa siltä, että osa puista on homehtumisherkempiä kuin jotkut muut puut. Täälläkin on, tossakin on tommonen, vähän tommonen aika jäädä ja tommonen koivujötkäle. Olisiko metrin pituinen toi, mikä on tossa niinku vähän tollain toimii pohjana niin kunnolle muille. Sitten noi puut, mitä on tuolla tollain pinottuna, niin ne ei oo noita minun kokoomia. Kun tässä ennen aikaisemmin, niin ennen kuin itse aloitin puutyöt, niin täällä teki myös noita puuhommia. Siis monta vuotta aiemmin korostan, niin teki toi isänikin kans puuhommia. Ja sitten tosiaan, kuten sanoin, niin monta vuotta aikaa. Hetsko.